Moi. Moi. Eli siis aamulla yötä ja nukutaan täällä. Huomio vaatekomerossa. Niin, koska Milla ja Aara. Eli mun pikkusiskosta sen koira. Joten tää on se yökki. Ja Video. Ja tää jatkuu huomenna. Joo. Ja yöllä. Tietenkin. Jos me jaksetaan. Jaksetaan. Niin me tosiaan aiotaan valvoa niin täällä ei pitkä kelloa. Eikä tämä laturin. Eikä tää niin tälleen laturipaikkaa tälle kelloa, ei mitään. Meillä on vaan 2 puhelinta. Yksi varoitus. Ulos. Niin. Laitais meillä vaan 3. 2241. Okei, vasta. Parttia vai 1. Vasta. No niin mä oon sitten tehdä sillä, että yritetään valvoa niin pitkään, että jaksetaan. Joo. Tää on niin ahas nukkua. Siitä silleen, että kumpi valoo pitempään, niin voittaa. Ei me otettu pahasti. Ei, me saatiin nyt lähteikköön ja me oikeesti laitetaan nukkuumpasi. Ei me oikeesti laitetaan. Se on punaa. Ei. Siinä sooveria. Häh? On siinä. No niin, eli kello on 12 ja on vielä herreillä. Otettiin tässä pari kuvaa. Oletko meillä vaikka laittaa tähän? Noin. Ja siis joo. Meidän hieno keksintö on siis tämmönen, että mä laitin vaatekoreihin kiinni ovesta ovella mukana. Sitten vaatekoreihin siirtämillä lemmareilla ja sitten kiinni sinne. Nyt kun tässä on tollanen Tää on liiketunnistin, niin valo. sit, se ei ota meidän liikkeestä, niin mä pidän lataan hoitaa. Niin. Siellä on sillä hieno keksintö. On. Niin, että yritetty, että jos mä sammuis, niin Me saats liikkua täällä, mutta lähdetään koko ajan juoksussa paikalla. aina minä on hyvä nukkua. Toivottavasti. Toivottavasti. Niin. Koska Aada ja Hillakin laittoi nukkumaan noita sillä kautta. Jee. Laitetaan nyt nukkuu. Ja kello on. Joka on puoli 3. Ja. Ei sit yhtään. Joten ei taas. Ai niin, me herättiin nyt. Ja kello on 12. Mua väsyttää. Ja mua pitäis minä nukkua vielä. Mutta ei me nukuta. Joo.